onko meillä tyttöystäviä tai mistä meidän bändin nimi sai alkunsa tai Miltä tuntuu? miltä nyt tuntuu ja onko ihmiset yleensä erilaista Euroopassa verrattuna Suomeen ja millainen Suomi on, onko täällä muutakin kiinnostavaa kuin joulupukki? Ei. Ville Hermanni Valo Mige Himmy-yhtyeestä. Te olette nyt kiertänyt kuukausitolkulla Eurooppaa. Sanokaa suoraan, että onko ollut ikävä Suomen festariyleisöä ja Suomen lämmintä kesää? Snadisti joo. No mulla ainakin. Mä en tiedä, mulla on ehkä enemmän ollut sitä yleistä festarihumua ikävä. Todetaan, että kesä alkaa ja se semmonen niinku rauharela niinku. No sehän on niinku sanaton ilosta, ei pysty sanoin käsittelemään sitä fiilistä, mikä näillä on. Niin odottanut vasta, että alkaa. Että mä sanoin, että festarit on täällä parempia tai muualla parempia. Festari on niinku sellainen jatkuma. Ja mitä levyyhtiö suhtautuu siihen, kun Razorblade Romancen kanssa varmaan tehdään töitä vielä ainakin puoli vuotta ympäri Eurooppaa, muualla päin maailmassa. Olette menossa suinpäin sun studioon tekemään seuraavaa levyä. No sanotaan, että Razorblade Romancen kausihan periaatteessa on ensi jouluun asti, koska joulumarkkinathan on nämä isoimmat. Niin. Ja sen jälkeen periaatteessa levy on kulutettu loppuun, näin konkreettisesti. Ei siinä en usko, että niillä on mitään sitä vastaan, että me julkaistaan keväällä toinen levy. Et kun kaikki on niin vitu iso ja kaikki menee koko ajan niinku massiivisemmaksi, niin me vetäydytään musiikissa minimalismiin. Me yritetään hakea niitä tärkeitä asioita. Eli jokainen kitara, joka siinä tulee, se on sydämellä tehty. Suoraan Mikko Lindströmin sydämestä, mustasta sydämestä. Ja siellä on se paikka. Eli me yritetään niinku tehdä siitä levystä vaan niinku olennaiskeskittyneempi. Wow. Ei vittu, Hei, onko sillä joku työnimi olemassa? ei vittu, se vielä Tai jos se on keksinyt. Onhan meillä useampia työnimiä. Onko? Ai niin on. Mä sanoisin, että se on Ozymandias Darkunum. Joo, se on siinä. Se oli yksi, mitä Se kelattiin. kuvaa myös sitä musatyyliä niinku nappiin. Moi, mun nimi on Ville, tässä on Mige. Mulla on semmoista bändistä kuin Him. Ja luultavasti mitä seuraavaksi näette on meidän uusin video Hoisonkiol, mikä on kuvattu Berliinin keikalla, eikö Joo, vain? siinä tapahtuu kauheita. Siinä tapahtuu kauheita. Ja se on semmonen niinku epäonnistunut, epätoivoinen yritys päästä siihen niinku 80-luvun rock-videomaailmaan, milloin pitää tehdä tämmösiä live-videoita, missä on hidastuksia, niinku kauniita tyttöjä siinä edessä, mutta tää on niinku vähän niinku negatiivinen versio siitä, että sanoisin, että tän lähemmäksi suomalainen bändi ja Spinal Tap ei koskaan päässyt. Nauttikaa! I did it all just for her. I did it all just for her. And love wants to say, you sweet mind.